Ja sitten mä olin silleen, että wow. Äijä on vittu nero. Nyt tuli niinku briljanteen ajatus. Meillä on hyvä asia, tehdään sitä asiaa enemmän. Mutta toi syksy oli niin hurja, että se kiihdytti myöskin niin kuin mainosten performanssia ja myyntiä ja YouTube-tuloja niin älyttömästi. Että Miksi oli hurjaa ja mitä sen niinku spesifisti kiihdytti? Koska mä muistan, että siellä oli yksi asia, mikä ylitti meidän odotukset, että kuinka paljon se alkoi tuottaa meille fyrkkaa. Suurin asia oli Nextorin affiliate-tulos. Mutta siis Nextory alkoi tuottamaan meille kymmeniä tuhansia euroja kuukausittain, joka oli meille ihan ennennäkemätön summa. Ja se laittoi meidät uudelleen ajattelemaan, että mikä on kaupallisesti edes mahdollista. Ja kuluja meillä oli 334 000 euroa kaiken kaikkiaan. Se on aika paljon. Ja kyllä on. Ja tuotanto on nimenomaan henkilöstön näkökulmasta eniten, investointeihin jonkun verran. Mutta tulos ennen veroja, mikä me voitaisiin jakaa voittona, niin se oli viime vuonna 151 000 euroa. Eli siis ihan kelpo summa. Se on niin kuin, sanotaan näin, että viime vuosi oli niin kuin ensimmäinen vuosi, kun meillä käytännössä jäi merkittävä rahasumma. Eli sellainen, että mistä voisi miettiä, että jaetaan sitä, mutta me ei jaettu ollenkaan osinkoja syynä se, että tiedetään, että tulee investointeja ja haluttiin turvata se, että tähän vuoteen me voidaan lähteä haluttaessa myöskin niin kuin tekemään isompia investointeja. Niin sitten me käytiin Teemun kanssa joku tyylin puhelua ja sitten Teemu vaan totesi siinä, että me tullaan vahingossa tekemään ihan tosi paljon liikaa niin kuin tulosta. Joka on silleen, että kun me halutaan investoida ja kasvaa, niin sehän on tavallaan vähän niin kuin turhaa. Mutta sitten me yhtäkkiä mietin tilanteeseen, että hei, että me tehdään 151 tonnia tulosta ennen veroja. Me varmaan kannattaisi keksiä tuottavia käyttökohteita tälle rahalle, että me vähän niin kuin makseta turhaa isosta tuloksesta veroja, jos me ei haluta kerran kotiuttaa isoa tulosta. Ja niin kuin sä sanoit, me ei makseta osinkoa ollenkaan. Ja sitten mä hommasin meille hierontatuoli. Joo, sitten Teemu hommasi hierontatuoli, kyllä. Tähän niin kuin ihan loppuun mä ehkä jakaisin vielä, mistä massit tuli.